Meidän palkkiomalli menee sillä lailla, että ensinnäkään ei ole toimisto- tai pöytämaksuja, niin kuin monissa muissa yrityksissä on. Ja tosiaan palkkiomalli menee sillä lailla, että 0–100 000 saakka, kun välittäjä myy vuositasolla, niin hän saa siitä 70% itsellensä. Ja kun hän myy yli 100 000, niin 100–150 000 saakka välittäjä saa 80% itsellensä. Ja sitten kun se vuodessa ylittää yli 150 000, niin siitä hän saa sitten 100% itsellensä sen jälkeen. Ja sitten meillä on semmoinen niin kuin next level vielä, puhutaan tähtivälittäjämallista, niin silloin tässä tähtivälittäjäpalkkiomallissa välittäjä saa 100% palkkiot itsellensä heti alusta alkaen.